Olen Matti Anttonen, töissä Hengitysliitolla ja tehnyt töitä Hengitysliitolle vuodesta 1982 Merikosken työklinikalla, Merikosken kuntoutus- ja tutkimuskeskuksessa ja sittemmin Vervessä. Lasaretin saareen olen tutustunut vuodesta 1998 lähtien, jolloin puolustusvoimat rupesi nostamaan esille sitä, että lopettaa koulutustoiminnan Oulussa ja myös sekä tuon Puukasarmi-alueen että tämän sotilassairaala-alueen. Olin mukana myös ostamassa tätä aluetta ja rakennuttamassa tätä nykyiseen asuunsa. Tämä Lasaretin saarihan on toiminut erilaisilla nimillä 1600-luvulta asti, eli sieltä alkaen, kun Oulussa ylipäätään on ollut aktiivista elämää. Järjestäytyneeksi toiminta tällä saarella muuttui 1700-luvun lopulla, jolloin tänne perustettiin iso viinanpolttimo. Ja viinanpolttimokauden jälkeen 1800-luvun alussa maaherrat siirtyivät tänne, muuttivat tänne sekä asuntonsa että lääninkonttorit. Ja noin vuonna 1830 maaherrat muuttivat tuohon kirkon viereen ja siihen rakennukseen, jossa aikaisemmin oli polttimon hallinto ja asunnot ja sitten tämä lääninhallitus niin muutti lääninsairaala. Eli lääninsairaalatoimintaa tässä muodossa tässä saarella harjoitettiin noin vuodesta 1830 talvisotaan saakka. Sodan aikanahan tämä oli sotasairaalana tämä alue. Ja oli myös monella tavalla merkittävä alue tuon Oulujoen valjastamisen kannalta, koska tässä rannoilla tapahtui tämä suuri osa rakentamistyöstä. Nykyisistä rakennuksista vanhin on tuossa tienvarressa oleva rakennus, josta käytetään erilaisia nimiä. Meidän kielellä sitä on sanottu kilstuvaksi. Se on tunnettu ennen kaikkea siitä, että presidentti Ståhlbergin äiti Amanda Leskirova asui siellä lapsineen, kun Ståhlberg oli lukiolaispoikana Lyseossa. Ståhlberg kävi sitä paikkaa katsomassa vielä ennen kuolemaansa 50-luvulla. Ja saari säilyi hänelle rakkaana. Varsinainen lääninsairaalarakennus on tässä oleva tämä tontin merkittävin iso keltainen rakennus, joka rakennettiin noin vuonna 1850. Ja se on aivan samannäköinen rakennus, kun Helsingin keskustassa näkyy nämä niin sanotut kirurginen ja sisätautisairaala, varmaan samasta kynästä tullut senaatilta piirustukset. Näistä muista rakennuksista tämä mielisairaalarakennus, eli Dörrhuset ja Uleåborg rakennettiin 1875 vastaamaan vaikeaan psykiatriseen sairastavuustilanteeseen tällä alueella. Sitä rakennusta sitten 1920-luvulla korotettiin kaksikerroksisesta kolmikerroksiseen. Ja vasta itsenäistymisen jälkeen 1920-luvulla rakennettiin tämä nyt hotellina toimiva rakennus. Se oli sairaalan huoltorakennus. Siellä oli keittiöitä ja pesutuhuoneita ja erilaisia aputiloja, osin asuntoja. Ja sitten siellä sijaitsi ensimmäinen kunnollinen pohjoissuomalainen sairaanhoitajatarkoulu. Eli ylimmässä kerroksessa oli luentosaleja ja sairaanhoitajatar-opiskelijoiden asuntoja ja muuta toimintaa. Saarellahan on ollut erittäin merkittävä rooli myös pohjoissuomalaisen terveydenhuollon koulutuksen antajana. Koko tämän sairaalan historiaan liittyy mielenkiintoisella tavalla kansainvälisyys. Että jos ajatellaan, että Oulu oli pimeässä Pohjolassa kaukana ja huonojen yhteyksien päässä pääkaupungista ja Euroopasta, se ei kaiken kaikkiaan oikein näytä pitävän paikkaansa.
varsinkin 1800-luvun lopulla Oulu oli erittäin kansainvälinen kaupunki. Ja sen seurauksena oululaiset kulki suoraan täältä ilman, että kauheasti tarvittiin lupaa Venäjältä ympäri Eurooppaa ja ympäri maailmaa. Ja se näkyy myös terveydenhuollon toiminnassa. Meidän merkittävät hoitajat kävivät opiskelemassa Euroopassa ja kävivät opiskelemassa Amerikassa, toivat uusia tietoja ja ajatuksia. Täällä oli voimakas naisasialiikkeen eteenpäin vieminen ja työväen oikeuksien ajaminen ja monella tavalla hoidettiin asioita. Myös lääkärikunta pysyi hyvin kärryllä siitä, että miten tuotettiin uutta tietoa ja välineistöä terveydenhuollon tarpeisiin. Esimerkkinä on tämä tässä huoneessa ollut röntgenlaitteisto, jonka Louis Kratsov-niminen Venäjän juutalainen lääkäri, sairaalan ylilääkäri, osti ilman keneltäkään saamansa lupaa tähän sairaalaan 1905-1906. Röntgenlaitteisto maksoi silloin sairaalan vuosibudjetin verran. Ja hän sen osti ja ajatteli, että kyllä se silloinen senaatti ja lääkintöhallitus sen jollakin tavalla kustantaa. Ja niinhän he tekivätkin. Mielenkiintoinen tarina kulkee siltä ajasta, kun Kratsov osti tänne tämän Siemensin röntgenlaitteiston ja sitten se tuotiin tänne sairaalaan ja sitten tulikin ongelma, kun sairaalassa ei ollut sähköjä. Ja vähän niin kuin haettiin seinän viereltä töpselille paikkaa, mutta sitä ei löytynyt. Ja sitten Kratsov, joka oli etevä neuvottelija, niin neuvotteli tuon naapurissa olevan Oströmin nahkatehtaan kanssa ja sieltä vedettiin kaapeli heidän omasta höyrykäyttöisestä voimalaitoksestaan tänne ja pystyttiin ottamaan kuvia. Varsinainen voimalaitoshan tuohon tuli kalliseen virtaan vasta 1908. Sittenkin vielä pitkään kaupunkilaiset, aina kun valot himmeni, niin osasi tietävästi sanoa, että ratsu ottaa kuvia. Vanhan läänin sairaalan ja sotilassairaalan tiloissahan on tietysti myös pieni kappeli, joka toimi vainajien säilytystilan. Sen seinät oli paneeloitu ja sen remontin yhteydessä paneelit otettiin pois ja sieltä paljastui kuvat talon suojelusenkeleistä. Siellä on kaksi suojelusenkeliä, jotka tai tämmöistä enkelifiguuria, jotka on maalattu sinne kenties sodan aikana tai vähän aikaisemmin tai vähän myöhemmin. Siitä ei ole saatu selvää, ei myöskään sitä kuka ne on maalannut. Mutta meille ne on edustaneet suojelusenkeleitä, jotka on pitänyt huolen siitä, että ihmisillä on ollut täällä hyvä olla ja terveydenhuolto on toiminut hyvin. Ne on nyt museoviraston ohjeiden mukaan suojattuna seinille. Ne on ammattitaiteilijan tekemiä freskoja suoraan seinään maalattuna. Hyvin, hyvin erikoisia.